hirvii. Ja hampaat oli äsken maistamassa tällä sauvan amerikkalaisia viipaleen kurkkuja. Eli suolikurkkuja olisi maisteltavana. Noin, sieltä auki ja ihan hyvä kurku tuoksahtu sieltä tulee. No, maistetaanpas. Nämä on aika perus. Oli huomattavasti parempia ne samanpuolinen valkospilukurkut ja sillikurkut. Niitä ei Prismassa ollut ollenkaan. Mieluummin kyllä niitä ottaisiin. No, en mä pahoja ole. Mukavasti on suolia näissä. Mutta kun ne toiset oli parempia, niin joutuu tälle antaa vähän heikomman arvosana. Annetaan tälle 3/5. Noin. Mutta että ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni gylmysti. Noin. Hyvät päivät kaikille. Se on moro.